Ponttonisillan aiemmin tarjoaman aaltosuojan menetyksen seurauksena vesilautailupuistomme altistui suorille myrskyaalloille pullamyrskyn aikana heinäkuun 3.–4. päivään. Seurauksena tuli vakavia vaurioita. Ranta huuhtoutui pois, aallot kuluttivat rantaviivaa, vieden hiekan ja rakenteita mukanaan Lahteen. Wake Park kärsi merkittävästi. Useita keluvia obstakkeleita vaurioitui aaltojen vaikutuksesta tai siirtyi ankkuriliitosten katkeamisen vuoksi. Törkyä ja roskia levisi alueelle, luonto näytti voimansa. Rakenneratkaisumme eivät ole suunniteltu kestämään. Aaltokuormaat obstakkelimme ovat tarkoitettu käyttöön vain tyyneillä vedellä. Olemme selvinneet monista myrskyistä puistomme olemassaolon aikana vuodesta 2018 lähtien, mutta mikään niistä ei ole aiheuttanut puistolle sellaista tuhoa, koska vanha Ponttonisilta suojasi puistoa aalloilta. Ponttonisillan ja sitä kautta aaltosuojan puute aiheuttaa nyt valtavia vahinkoja toiminnallemme.